Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö palautetaan. Lähtö yksi. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Yksi. Lähtö palautetaan. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Kiirityksen laukkaa 4 Alien Scout. Kärki 2 Korintarinnan kurviin 1 What a Feeling 2 Cookie Girl. Takamatkalta avaalujaa puolestaan 7 Campari Jet tulee kärki 2 tuntumassa takanaan 6 Jordan. Sisäkautta etenee 5 Daddy Boy. Hieman väliä 9 Target Kronos, 10 Stone Cape Squala, 11 Angel Razel ja 12 Concrete D. Muista jäi laukassaan paljon 4 Alien Scout. Kun ensimmäinen lähtö muttei, raviratsastusliikenteessä ollaan etu suoralla. Kärjessä tulee täyteen avauspuolikas numero 1 What a Feeling lukemat 15-5. 5 Daddy Boy seuraa, 2 Cookie Girl toista, kolmannelle noussut 6 Jordan, toisella seuraavina 7 Campari Jet, 9 Target Kronos, hieman väliä tulevat 10 Stone Capes Quayla, ja sen tuntumassa puolestaan ravaa sisällä 11 Angel Razel, toisella 12 Concrete D, muita tavoittaa 4 Alien Scout, joka laukkaa kuitenkin nyt uudemman kerran. Yksi What a Feeling, Suvi Vaittisen komennossa mennään takasuoralla 1000 metriä täyteen aikaan 15.0, takana 5 Daddy Boy, toisella 6, tai kolmatta edelleen kertaa 6 Jordan, hylätään 4 Alien Scout, syynä liiat laukat, toiselle nousee johtavan Vana vedestä 5 Daddy Boy, kolmannella jatkaa 6 Jordan ja sen takaa kirin 447 Campari Jet. Sitten etenee siellä mukaan porukassa keskellä 10 Stone Cape Squala kurottamassa sisäkautta puolestaan taistoon ainakin totosioista, kun loppusuora aukeaa kärjessä polkee 1 What a Feeling. 5 Daddy Boy on takaa, jossa sisältä 10 Stone Cape Squala, ulkoa 7 Campari Jet. Stone Cape Squala kirii ainakin kakkosmatsiin Daddy Boyn kanssa, jää kolmanneksi, voittoon pitää 1 What a Feeling. Viisitoista-kaksi viimeiset 500 metriä, 10 minuuttia lähdön 2 esittelyyn.
Lähdön yksi voittajaksi. Vahvistetaan 5. What a feeling. Suvi Vaittinen ajalla 15.5. Montte lähdössä koko matkan johti 1 What a feeling. Kirsi Ellonen Kouvolasta omistaa Kati Hanhimäki valmentaja Suvi Vaittinen ohjasti voiton. Toni Lasila on kasvattanut ja Nina Eklund hoitaa. Voittotulos 15.5. Onnittelut. Kuten näkyy, niin ilo on ylimmillään. Olen varma, että saadaan kohtaan varmasti illan iloisin haastattelu. Suvi Vaittinen, lämpimät onnittelut What a feelingin voitosta. Kiitos. Oli tämmöinen vähän harvinaisempi matka, maili ja voltti. Minkälaista tietoa sait tästä hevosesta etukäteen? No, tämä oli nyt toinen kerta, kun sillä ratsastettiin. Että mä kävin hiittaamassa sen tuossa viikkoa aiemmin. Ja se tuntui hyvältä, mutta vähän hirvitti tällainen mailin pyrähdys heti ensimmäiseksi, vaikka se tämän matka onkin. Mutta hyvin meni. No nimenomaan se on tämän hevosen matka. Olit varmaan iloinen, kun kysyttiin ajamaan tämmöistä hevosta. No tosi iloinen, että taas kerran saa olla kiitollinen valmentajalle ja tosi nöyränä, että saa tämmöisiä tilaisuuksia. No, virtaa näkyy olevan vieläkin. Kerro hieman juoksun kulusta. No simppelihän se oli keula ja kukat, mutta oliko matkalla mitään hätää? Ei mitään hätää. Että vähän se tuntui, että se himmaili tuossa viimeiseen kurviin, mutta sitten mä katselin, että ketään ei näy, että nyt vähän jaksat vielä. Niin mutta tuntuu, että se oli virtaisimmillaan vasta maalin jälkeen. Sä oot Suvi ajanut tänä vuonna paljon myös kärrylähtöjä. Kumpi on sun juttu, kärryt vai satula päällä? Ei pysty vastaamaan. Että alun perin mä ajattelin, että tää Montte, mutta nyt toi kärrypuoli on kans vienyt mukana. Et mä toivon, että mahdollisimman paljon kumpaakin. Sä oot monipuolinen ohjastaja. Lämpimät onnittelut. Kiitos. Kunniakierroksella vielä What a feeling, Suvi Vaittinen, ensimmäisen lähdön voittajat. Tuloeristys oli 1 What a feeling, 5 Daddy Boy, 10 Stone Cape Squaila, 1.50. Voittajan kerroin 14.76, sijakertoimet 4.99, 3.41 ja 3.02. Kaksarikerroin 57.62. Reilut 5 minuuttia, sitten esittäytyy toinen lähtö.